Kello on nyt 7.56, tasan 8:00 koulu. Koulu on tosta noin 500 metrin päässä. Mä kuulen junan äänen. Noin 1,5 minuutin päästä tulee juna. Toivottavasti mä kerkeen juoksen vielä koululle tästä. Tästä vielä menee sellaiset 3 minuuttia juosten koululle. Aika kiire tulee, mut. Siksi mä tulin katsomaan, että tuossa voi olla vähän erikoisempia vauneja. Nyt näkyy muuten jo valotkin. Sehän tulee jo tossa. Ihan perus SPS ja SP-vaunuja. Täytyy nyt vielä lähteä koululle päin juoksemaan. Tää oli tänne pikainen video. Linssikin meni vähän hurruun. Tuli lens vähän lumipölyyn, mutta tää oli tänne pikainen vlogivideo.